Tämä viikon hauskin ohjelma numero. Kyllä, tätä odottaa maanantaita nykyään. Ensimmäinen Otto. Lähtee. Asi miuta lemmitkö? Mie vastauksen kuulla halajan. Muuten ääreen talikon mie pellolle palajan. Mut sie tyhmä oot. Mie kerron sen. Mie löytänyt tuon uuden rakkauden. Enhän mie rengin kanssa. Enhän mie rengin kanssa onnee käy. Aikaa. Mene ikkunalle. Ikkunalle. Ystävä, miss on hän? Miksi armastain ei näy? Ja sitten Ontre hermostuu. Mitä kuulee? Ah, mitä minun korvain sinun huuliltas kuulen? Kehän on? Ah, mie surmaan hänet. En sua onnen hurmaan hänen kanssaan päästä, enkä liioin henkiän säästä. Hän Jötron, poika uljas Petroskoista. Aikaa. Ei hänen vertaan löydy mistään toista. Kun koittaa kesäaamun? Kun koittaa kesäaamun koi. Silloin meille sirkkain viulut soi. Kun koittaa kesäaamun koi. Silloin meille sirkkain viulut soi. Mie hae viikatteen. Mie paan Pietron tiinupytty. Jos mun lempein mennöö lyttyyn. Annahan Pietro tiinu pyttyyn, jos mennyn lempein lyttyyn. Okei, okay. Tässä oli ensimmäinen näytös. Eikö tää on hyvä? On joo. Tuossa. Pitäskös tuota tulla joo. Tämä amies seuraus minun ollut. No niin, kokeillaan. Ei ku. Ontrei sanoo, mie hyppää, mie hyppää. Ja kuoro vastaa, mie hyppää, mie hyppää. Hän hyppää, joo. Ontrei, kuulehan sie älä turhaa syöksy suuhun surman. Mie viestin tuon. Se kertoo onnen, uuden hurman. Siet enää köyhä oo, sie rikas oot nyt. Siun rengin osa on nyt päättynyt. Sie Ontrei kuule testamentti rikkaan setästää. Hänelt rahat kaikki yksin. Sulle jää! Ja Anjuska siitä sitten. Ai Ontrei! Me kuitenkin sinun lemmin! Sii anna anteeksi. Anna anteeksi, jos mä äsken emmin. Mie tosissain en. Mie tosissain en. Vertaakoin. Mie... Nyt piittaa pojas Petroskoin. Elava lehtele. Sitten Piotro sanoo täältä, on mieleen musta. Mun mieleen musta. Mun sappeen kiehou kuin hullun aatos riehuu. Tässä Piotro repii hulluna huutain paitansa, kaatuu puolipuolena maahan. Avustajat kantavat ruumiin pois. Sinne. Niin. Alaa repiä. Ja vaan. Sitten tulee nainen. Antren, köytiin hyppää. Siun kanssa ei mielä onnelain. Mie siun seuraan. Mie astun matkus potkukelkkaan onneen kiitävään. Jos siun tänne jään mie, niin kuin nuhia kuolen ikävään. Odotan mie sekoon tohon mun. Kato, kun tämä meni tonne. Jarru meni päälle.